Suomalainen ralliautoilija Henri Toivonen on kuollut Korsikan rallissa. Hänen autonsa syttyi tuleen ulosajon jälkeen. Onnettomuudessa menehtyi myös Toivosen amerikkalainen kartanlukija Sergio Cresto. Korsikalta soittaa autourheilun kansallisen keskusliiton pääsihteeri Antti Syvälahti. Henri Toivosen ja Sergio Creston kuolemaan johtanut onnettomuus tapahtui erikoiskokeella 18, noin 5 kilometriä erikoiskokeen lähdöstä. Auto syöksyi alas rotkoon, räjähti ja paloi, ja molemmat ohjaajat saivat välittömästi surmansa. Bruno Saaby, joka ajoi Henrin takana, pysähtyi ja yritti auttaa, mutta todettuaan, että mitään ei ole tehtävissä, ilmoitti tapauksesta järjestäjälle. Erikoiskoe lähti ilmeisesti kuivalla kelillä, mutta ollessani erikoiskokeen puolivälissä odottamassa kilpailijoita alkoi kaatosade, ja saattaa olla, että tämä sade on jo vaikuttanut tälläkin paikalla tähän tien pintaan. Henrin lähtöaika oli 14.53 ja onnettomuus tapahtui noin 14.57 nurkilla. Todella valitettava onnettomuus, joka heittää synkän varjonsa koko Korsikan rallin päälle. Ensimmäinen merkittävä kansainvälinen voitto tuli Henrille RAC-rallissa, jolloin 1980, jolloin Henri kaikkien aikojen nuorimpana kuljettajana voitti MM-kilpailun. Toistamiseen Henri sai nousta voittajakorokkeelle 1985 RAC-rallissa tälläkin kertaa. Kolmas ja viimeinen MM-voitto tuli tämän vuoden avausrallissa Monte Carlossa. Ruotsissa Henri joutui keskeyttämään tekniseen vikaan ja Portugalissa puolestaan ralli keskeytettiin isäntämaan kuljettajana ajettua katsojien joukkoon sillä seurauksella, että 4 henkilöä sai surmansa ja useita loukkaantui. Henri Toivonen on itse loukkaantunut kerran aiemmin pahasti. Silloin kyseessä oli viime vuoden EM-sarjaan kuulunut Costa Smeralda-ralli Sardiniassa. Henri loukkasi selkänsä, mutta toipui ja jatkoi kilpailijauraa käyden tänä vuonna voittamassa saman kilpailun. Tämän päivän onnettomuuteen saattaa olla osasyynä se, että Henri starttasi ralliin 39 asteen kuumeessa. Lantsian lääkäri oli tutkinut hänet ja antanut luvan jatkaa kilpailua, ja Henrihän johti rallia koko ajan. Nyt sattunut onnettomuus on selvää jatkoa lajia koetelleelle, hurjalle onnettomuusputkelle. Nykyiset superautot kehittävät sellaisia nopeuksia ja ovat niin keveitä, että ovat alttiita suorastaan räjähtämään tuleen. Turboahdin kehittää 2000 celsiusasteen lämpötilan ja pienikin polttoainemäärä aikaansaa sen, että onnettomuus on tuhoisa. Korsikan MM-osakilpailuralli on toistaiseksi keskeytetty.